Tässä mä esittelen itse tuosta EUn päätöksenteosta ja ulkopolitiikasta ja maahanmuutosta. Juhani sitten, sitten jatkaa loppuun tuosta taloudesta. Se alaspäin tuosta päätetään itse. Eli perussuomalaiset on Eurooppa-myönteisin puolue Suomessa. Tämä saattaa aluksi kuulostaa vähän erikoiselta, mutta tämä on ihan luontainen kanta, sillä perussuomalaiset Eurooppana myönteisenä puolueena haluaa säilyttää Euroopan kansojen, kielten ja kulttuurien moninaisuuden. Ja me ollaan edelleen EU-kriittinen puolue, mutta meille tämä Eurooppa-myönteisyys on sitä, että me halutaan nimenomaan tällä mantereella säilyttää se monimuotoisuus ja niin kuin vastustaa tällaista todella voimakasta yhdenmukaistamista, mitä Euroopan komissio EU edustaa. Eurooppa ei ole koskaan ollut sellainen samanlainen niin sanottu kansojen sulatusuuni kuin Yhdysvallat, eikä meidän pidä niin kuin pyrkiä siihen. Eurooppa on aina tietenkin ollut avoin maailmalle ja niin kuin tänne on tullut paljon muista maista, muuta mantereelta ihmisiä, mutta se päämäärä kuitenkin pitäisi olla, että tästä ei tule tällaista yhtä harmaata monikulttuuria, vaan Eurooppa säilyy kansojen, kielien, kulttuurien moninaisena mantereena. Kuten oli jo aikaisemmin tässä puheenjohtajan puheenvuorossa tullut esiin, niin Euroopan monet kriisit ovat lisänneet vaatimuksia taloudellisesta yhteisvastuusta. Suomella ei ole tähän varaa. Että voidaan tietenkin ymmärtää, että ehkä Suomessa lähtökohtaisesti ymmärretään yhteiset tällaiset toimenpiteet EU:ssa Ukrainan takia, mutta tässä on muutakin, että on vihreätä siirtymää ja sitten satsauksia digitalouteen. Suomi on valitettavasti, etenkin verrattuna meihin keskeisiin verrokkimaihin, Alankomaihin, Skandinavian, Saksaan, niin heikossa taloudellisessa kunnossa, että meillä ei ole varaa ottaa tällaista niin sanottua ylimääräistä eurooppalaista vastuuta paljon. Tällä hallituskaudella on jouduttu jo sopeuttamaan 9 miljardilla eurolla julkista taloutta. Voi vaan kuvitella, mikä lisärasitus tulee, mikäli meidän pitää alkaa pelastamaan myös Etelä-Euroopan näitä kroonisesti kilpailukyvyttömiä velkatalouksia. Me ei pystytä valitettavasti rahoittamaan esimerkiksi italialaisten ikkunaremontteja tai espanjalaisten kokeiluja 4 päivän työviikosta. EU-tasolla Suomelle olisi yhä suotavampaa, että me tiivistettäisiin pohjoismaista yhteistyötä. Tämän puolesta puhuu pelkästään se, että Ruotsi ja Tanska on ajanut paljon itsellisempää EU-politiikkaa kuin Suomi. Heillä ei ole ollut tällaista varauksellista NS vahvan komission periaatteeseen nojautuvaa EU-politiikkaa, vaan he on ihan niin kuin suoraan sanottuna kyynärpäin, mutta fiksusti ja niin kuin hyvin käyttäytyen omia etujaan ajanut. Ja tätä pohjoismaista yhteistyötä, niin sen merkitystä yhä korostaa enemmän tämä muuttunut geopoliittinen tilanne Venäjän aggression takia. Meidän pehmeitä EU-politiikkaa monesti perusteltiin sillä, että EU antaa meille turvaa, vaikka EU ei ole puolustuspoliittinen unioni. Mutta nyt kun me ollaan Naton jäsenenä, niin se antaa meille yhä enemmän selkänojaa toteuttaa tällaista tiukkaa EU-politiikkaa. Me voidaan olla tiukka, eikä meidän tarvitse välittää siitä tällaisesta eräänlaista ajatuksesta, että niin kuin tiukka EU Suomessa muka sitten vähentäisi EUn halua suojella meitä. Muutostahti on maailmassa kiihtynyt kylmän sodan jälkeen, erityisesti 2000-luvulla, 2010-luvulla suuria nopeita geopoliittisia muutoksia on tullut. Tästä syystä Suomessa pitää olla valmius laatia tällainen EU-eroskenaario. Siis kaikkien pitää niin kuin valmistautua, mutta voidaan sanoa, että tällainen, että Suomi yksipuolisesti eroaisi EU:sta nopealla aikataululla, niin se ei ole realismia, etenkin nyt tässä tilanteessa, kun on Ukrainan sota käynnissä. Mutta vielä täytyy huomauttaa se, että Ruotsi ja Tanska, jolloin EU:n kaikista jäsenmaista vahvimmat taloudelliset tunnusluvut, he eivät tule jäämään sellaiseen unioniin, missä heidän vahvat julkiset taloudet tuhottaisi. Että tämä pitää pitää mielessä siinä, mikäli tällainen EU-ero
skenaario jossain vaiheessa toteutuisi, niin se todennäköisesti toteutuisi silloin, että Pohjoismaat yhdessä lähtee sieltä pois, mikä sitten todennäköisesti sit johtaisi tällaiseen niin kuin tiiviimpään pohjoismaiseen yhteistyöhön, jota toki tällä hetkellä jo tehdään paljon. Kuten mä jo ennen tai tuossa aikaisemmin sanoin, niin Suomen EU-politiikkaan pitkään sitä on niin kuin leimannut tällainen heikko kansallinen itsetunto, että erityisesti, että mennään niin kuin armeijalta komissiolta pyytämään niin kuin ymmärrystä ja tukea. Mutta jo tämän hallituksen aikana onneksi Suomen EU-vaikuttamiseen on tullut uutta drivea, mikä on näkynyt esim. Tässä jo puheenjohtajan mainitsemassa äänestyksessä liittyen vastuuvapauden myöntämiseen komissiolle ja esim. Siinä, että me ennallistamisasetusta vastustettiin ja sitten kun ollaan neuvoteltu EU-maahanmuuttopoliittista sopua, niin Suomi on esittänyt sinne aika kriittisiä kantoja ja nyt esim. Oli äsken tämä oli tämä suomalais-italialainen kirje tästä, että pitää kehitysapu ja muu niin kuin kytkeä paljon enemmän tähän laittoman maahanmuuton torjuntaan. Eli siis suunta on oikea jo nyt tämän niin kuin hallituksen vaihdoksen myötä viime vuonna, mutta tällä hyvällä tiellä pitää vielä jatkaa. Suomen kannattaa ihan niin kuin aina liittoutua, koska yksin on vaikea saada, koska me ollaan iso maa EU:ssa. Suomen kannattaa liittoutua EU:ssa aina tapauskohtaisesti eri maiden kanssa. Niin yleensähän se on tietenkin nämä Pohjois-Euroopan nettojäsenmaksajamaat, joilla meillä on yleensä aika yhteiset intressit. Mutta voidaan myös katsoa niin, että niin kuin tapauskohtaisesti me voidaan myös liittoutua erilaisten maisten kanssa. Että esimerkiksi Ranskan kanssa meillä on ydinvoimassa hyvin samanlainen kanta, kun taas meidän perinteinen tällainen ehkä näissä talousasioissa liittolainen Saksa taas niin kuin koittaa kaikin tavoin sabotoida ydinvoiman asemaa EU:ssa. Esim. Tässä, että mitkä energiamuodot pääsee vihreän rahoituksen piiriin. Sitten on niin kuin tällainen asia tästä, niin kuin, että Suomi on yleensä ollut hirveän varovainen siinä, että me ei äänestetä neuvostossa enemmistön kantaa vastaan, vaikka kyse on niin kuin kansallisesti tärkeästä asiasta. Ruotsille ja Tanskallehan tämä on hyvin tyypillistä. Mutta vielä niin kuin tällainen rajumpi toimi on se, että jos oikeasti EU:ssa on käsittelyssä joku sellainen asia, joka niin pahoin saattaa heikentää meidän kansallista intressiä, niin Suomen on oltava valmius niin sanotusti lamauttaa EU:n päätöksenteko niin kuin asioissa, joissa on niin kuin yksimielisyys. Esimerkiksi, että me ei päästetä vaikka seuraavan vuoden budjettia läpi, jos ei tiettyä asiaa Suomen kannalta päätetä suotuisammin. Sitten on tämä Euroopan komissio, niin Euroopan komissio jo varsinkin nyt, mutta jo myös ehkä Junckerin aikana, niin kuin hänen ajoista lähtien on toiminut hyvin tällaisena poliittisena komissiona ja niin kuin se on vähän on niin kuin ristiriidassa sen kanssa, että minkälainen tehtävä Euroopan komissiolle on annettu Euroopan perussopimuksissa, että on aloiteoikeus ja sitten valvotaan, miten EU-lainsäädäntöä noudatetaan muissa maissa, mutta tällainen niin kuin poliittinen aktiivisuus komissiossa on selvästi niin kuin lisääntynyt von der Leyenin kaudella, niin tämä on tällainen asia, jota pitäisi yrittää nyt seuraavalla EU-parlamenttikaudella jollain lailla kontrata. EU ei voi laajentua hallitsemattomasti Ukrainan käydessä sotaa kansallisesta olemassaolostaan on luontaista, että Ukrainan jäsenyysprosessi tietyllä lailla se pitää olla putkessa ja pitää olla se perspektiivi heille päästä EU:hun ja siihen me suhdautetaan perussuomalaisen myönteisesti, mutta se täytyy erottaa näistä Länsi-Balkanin maista, joille on myös tätä niin kuin laajentumista tarjottu. Et sielläkään toki kaikki maat ei ole niin kuin samanlaisia, mutta et on ollut niin kuin mutta siellä on myös ollut niin kuin vähän tällaista huolestuttavaa trendiä, että kaikki muistaa tämän 2007 Romania ja Bulgarian liittymisen Euroopan unioniin, vaikka oli erittäin paljon ongelmia korruption ja oikeusvaltion suhteen, niin meillä on, mä en nyt nimetse maita, mutta Länsi-Balkanilla on useampi maa, jossa ei oikeastaan ole tapahtunut
viime vuosina parannusta oikeusvaltio ja korruption suhteen, mutta silti nämä maat on haluttu niin kuin komission toimesta päästä tähän jäsenyysprosessiin, koska on koettu, että sillä kontrataan sitten tätä Venäjä ja Kiinan vaikutusvaltaa Balkanilla. Mutta tästä huolimatta niin meillä on niin kuin, maita Balkanilla, jotka on tässä niin kuin jäsenyysprosessissa tai ainakin tällaisessa voimakkaassa niin kuin kumppanuusohjelmassa, mutta silti he hyvin paljon seuraa Venäjän ja niin kuin Kiinan äänenpainoja ulkopolitiikassaan. Ja jos maa tulee EU:hun, niin siltä pitää ehdottomasti edellyttää sitä, että sitoutuu EU:n ulkopolitiikkaan. Että meillä ei voi, niin kuin, koska meillä on nyt jo huomattavissa, että EU-jäsenmaissa on sellaisia, jotka ei noudata näitä EU:n ulkopolitiikan niin kuin pitkiä tai siis näitä siis suuria viivoja esim. Liittyen niin kuin Venäjään. Et kumppanuusohjelmahan on hyvä keino siihen, että niin kuin sitoututaan näitä maita, mutta sitten kuitenkin pidetään vielä vähän sitä niin kuin ovea kiinni, mikäli näiden maiden kehitys ei mene niin kuin positiivisen suuntaan, esim. Liittyen korruption, oikeusvaltion tai niin kuin vaikka heidän ulkopoliittisiin ratkaisuihin. Yksimielisyysvaatimuksesta ei pidä luopua. Meillä on kansallisia erityispiirteitä, maantiede, meillä on metsät, riippuvuus merikuljetuksista. Nämä esim. Jo pelkästään alleviivaa yksimielisyyden vaatimuksen merkitystä. Suomen ääni ei kuulu paremmin, jos emme tarvittaessa pysty käyttämään kansallista veettoa. Että tällaisia erityisiä, erikoisia ajatuksia joskus niin kuin sanotaan, että Suomen ääni kuuluu paremmin, mitä vähemmän on niin kuin yksimielisyysvaatimusta vaativia päätöksiä, että sitä on tällainen paradoksi, mikä ei voi siis pitää paikkaansa. Eli siis tietenkin, kun meidät voidaan sivuttaa määräenemmistöllä, niin tietenkin silloin meidän ääni kuuluu paljon vähemmin. Ja toissijaisuus ja läheisyysperiaate, niin ne tosiaan, niin niitä, sitä voisin sanoa, että kun niin kuin Junckerin komissiolla oli sellainen periaate, että yksi säädös ulos, yksi säädös lisää, niin tällä komissiolla se on vähän ollut silleen, että yksi säädös vedetään pois, mutta otetaan 5 uutta. Ja tässä on just se, että ei niin kuin olla haluttu tosissaan ottaa toissijaisuus- ja lähetysperiaatteen näitä periaatteita. Suomi on aina halunnut 90-luvulta lähtien pyrkiä kaikkiin EU:n ytimiin, ja ainahan tämä ei välttämättä ole ollut meidän kansallinen etu. Mutta meidän naapurit Ruotsi ja Tanska, niin heillä on ollut se, että he on niin kuin tapauskohtaisesti aina halunnut harkita, kannattaako liittyä tiettyyn EU-yhteistyömekanismiin. Ja näistähän tiedetään, että Ruotsi on euron ulkopuolella, Tanska euron ulkopuolella, eikä edes osallistu EU:n ja oikeusasioiden yhteistyöhön. Et nyt ei ole nyt tällä hetkellä jotakin sellaista niin kuin elintä, josta nyt debatoidaan, kannattaako Suomen liittyä vai ei, mutta tämä kannattaa pitää mielessä, että se vaihtoehto ei ole aina se, että rynnätään kaikki ytimiin, vaan kannattaa katsoa se aina niin kuin Suomen kannalta paras ratkaisu. Sitten toi Ukrainan sota, niin tämä on ehkä se, tämä Ukraina tai tämä niin kuin turvallisuuspoliittinen osio on varmaan se, joka koki suuremman metamorfoosin verrattuna tuohon edelliseen ohjelmaan, että Suomen etu on tässä Euroopan yhtenäisyys, koska Venäjän niin kuin suurhyökkäys Ukrainan 2 vuotta sitten muutti kokonaan Euroopan turvallisuuspoliittisen arkkitehtuurin, ja me ollaan etuvartio, eli meillä on niin kuin rajavaltiona tällainen maa, kuka käy aggressiivista hyökkäyshävityssotaa Ukrainassa. Tässä Euroopan yhtenäisyys on tärkeää. Ja myös tämän niin kuin kaikkien näiden geopoliittisten niin kuin kehityskulkujen valossa on puhuttu tästä strategisesta autonomiasta, mikä voi olla hyvä, jos esim. Innovaatiopolitiikassa, tutkimuspolitiikassa, energia- ja ilmastopolitiikassa syntyy tällaista niin kuin synergiaa, mutta se strateginen autonomia ei voi tarkoittaa sitä, että aletaan niin kuin tukea tehotonta elinkeinopolitiikkaa tai niin kuin pönkittämään tiettyjen isojen EU-maiden asemaa, koska on eräitä EU-maita, joille strateginen autonomia on niin kuin väline nostaa heitä vähän niin kuin tälle jalustalle ja niin kuin EU:n agendalle.
tällaisia heidän omia tavoitteita, joita he haluaisivat heidän omassa maailmanpolitiikassa. Puolustusyhteistyön syventäminen täytyy hyödyttää kansallista turvallisuutta. Ja perussuomalaiset suhtautuu myös myönteisesti EU:n yhteisiin puolustushankintoihin ja yhteisen puolustustarvikehankintojen luomiseen. Ja nyt kun ottaa huomioon kehityksen USA:ssa, Suomi ei voi ikuisesti luottaa Setä Samulin varjeluun, vaan meillä on pakko olla täällä lisää omaa ammustuotantoa huomattavasti enemmän. Mutta me ei nähdä, että tällaiset velkabondit tai niinku puolustusbondit olisi tässä niinku, se niinku ratkaisu, että kansallisilla tasoilla pitää sitä kapasiteettia alkaa nostamaan. Ja sitten on myös on erikseen tämä, että Euroopan investointipankki myös, niin sen roolia voisi niin kuin kasvattaa, että he voisivat lainoittaa enemmän eurooppalaista puolustus- ja turvallisuussektoria. Euroopassa on nyt ollut puhetta siitä eräällä valtionpäämiehillä ja puolueilla, että niin kuin käytännössä pitäisi lopettaa sota ja niin kuin Ukraina pitäisi käytännössä antautua ja näin. Mutta että kansallismielisen politiikan keskiössä on kansallisen itsemääräämisoikeuden kunnioittaminen, niin kaikenlainen tällainen flirttailu Venäjän sotapäämäärien kanssa on täysin ristiriidassa sen kanssa. Perussuomalaiset on sillä linjalla, että Ukrainan taistelu on myös meidän taistelu. Se on meidän etu, että Ukraina voittaa taistelukentillä. Me ei niin kuin voida imperialistisen Venäjän saada tahtonsa läpi Euroopassa. Sitten niin tässä on tämä, meillä on ollut näitä uutisointia näistä merikaapeleista ja niin kuin muista, niin siitä vaan, että tämä Itämeren infrastruktuuri ja energiaturvallisuus on huomioitava. Kehitysyhteistyö ei ehdolliseksi, me ollaan kaadettu, niin kuin Euroopan maathan oli vuonna 2001, niin Euroopan maat antoi koko maailman julkista kehitysavusta 43%. Me ei voida jatkaa tällaista rahan kaatamista maille, jotka esimerkiksi tukee Venäjän hyökkäyssotaa, eivät tee yhteistyötä kansalaistensa palautuksissa. Kansainvälisen oikeuden yksi perusperiaatteista on, että valtio on vastuussa omissa kansalaisistaan, niin tällainen peli ei vetele, että täällä on isoja määriä palautettavassa määrittämiä kansalaisia, joita heidän alkuperämaat eivät erilaisen tekosyyden varjolla halua ottaa vastaan. Ja tietenkin se on myös iso homma, että jos maa tukee aktiivisesti Venäjää, niin ei niin kuin meidän pidä antaa sinne rahaa. Ja kehitysyhteistyöllä pitää tukea kehittyvien maiden oman yritystoiminnan ja työllisyyden kehittymistä. Tämä on se, niin kuin, että se lähtökohta. Ja sitten vielä tästä maahanmuutosta. Maahanmuuttohan on Euroopan kohtalon kysymys, että pakolaiskriisistä on kohta 9 vuotta, mutta vuodesta 2015 lähtien Eurooppa on käytännössä koko ajan ollut poikkeustilassa maahanmuuton takia. Monet eri maat vielä pitää näitä sisärajatarkastuksia, mitkä olisi pitänyt lopettaa jo aikoja sitten. Määrät on kasvanut. Siinä oli korona-aikana oli pieni sellainen niin kuin suvantovaihe, että niin kuin tulijamäärät vähän laski, mutta viime vuonna EU:n tuli jo yli 1 miljoona turvapaikanhakijaa. Tällä hetkellä merkittävä osuus, montakymmentä prosenttia näistä EU:n tulevista turvapaikanhakijoista menee Saksaan, jossa on Euroopan liberaali maahanmuuttopolitiikka. Mutta täytyy huomata se, että Saksankaan kapasiteetit ei ole loputtomat, että on iso riski siitä, että jossakin vaiheessa tämä väestöpaljous sieltä tai tämä niin kuin turvapaikanhakijapaine tulee Pohjoismaihin. Ja tämän takia on hyvä, että tämä niin kuin nykyinen hallitus on vihdoinkin saattamassa turvapaikkapolitiikka yleiseurooppalaiselle tiukalle linjalle, mikä vähentää meidän houkutteluvuutta. EU:n turvapaikkapolitiikassa tarvitaan paradigman muutos Ruanda-malliin. Nythän sovittiin sitä Euroopan turvapaikkapaktista ja sitähän hehkutettiin suurena saavutuksena. Siinä on jotakin elementtejä, mitkä on ok, mutta että lähinnä siitä tulee mieleen se, että siinä niin kuin vakiinnutetaan pakollinen taakanjako. Tosin sä voit välttyä ottamasta ihmisiä vastaan toisista maista maksamalla, mutta että siinä on nyt vakiinnutettu taakanjako. Sitten tämä paljon hehkutettu rajamenettely, niin sehän koskee vain pientä osaa EU:n laittomasti tulevia ihmisiä. Ja se, että ne ihmiset, se pieni osuus sitten jää sinne jonnekin Etelä-Euroopan tai niin kuin vaikka Kreikan näihin joihinkin tällaisiin vastaanottokeskuksiin, niin mikään ei takaa, että niin kuin näitä saadaan palautettua sitten sen niin kuin nopeutetun, kun siinä uudessa rajamenettelyssä on se aika lyhyt aikajakso, milloin nämä niin kuin prosessit tai niin kuin
tai nämä hakemukset pitää käsitellä, niin mikään ei takaa, että niitä ihmisiä saadaan sitten sieltä pois. Eli tämä Ruanda-malli on se ainoa ratkaisu, koska siinä estetään näiden ihmisten asettuminen Eurooppaan. Siinä heidät siirretään Euroopan ulkopuolelle, esimerkiksi Ruandaan, missä prosessoidaan se hakemus, arvioidaan kansainvälisen suojelun tarve, ja jos sitä tarvetta on, niin ihminen jää sinne. Ja Britanniassahan nyt eilen tuli just, se oli Britannian parlamentissa se niin kuin laki tästä Ruanda-mallista niin meni läpi, mutta saa nyt nähdä, että saako ne siellä niitä lentoja käyntiin, koska Britannian oikeuslaitos on ollut kriittinen. Mutta tässä sitten jotkut kysyy niin kuin monesti, että niin kuin entä kansainväliset sopimukset. Kansainväliset sopimukset pakolaisuudessa laadittiin aivan erilaisena aikana, jolloin ei ollut kyse mistään massiivisista muuttoliikkeistä maanosasta toiseen. Eli se on vain ajan kysymys, että tällaiseen Ruanda-malliin siirrytään Euroopassa ja niin kuin muissa länsimaissa. Et siitä ei ole kysymystäkään, koska Eurooppa ei voi tarjota parempaa elämäntasoa kaikille sitä kehitysmaille haluaville. Demografinen kehitys on se, että Afrikassa vuonna 2064 3 miljardia ihmistä. Jos me pysytään näissä samoissa niin kuin turvapaikkapoliittisissa käytänteissä, niin Eurooppa ei tule sitä kestämään sosiaalisesti, kulttuurisesti tai taloudellisesti. Työperäinen maahanmuutto on pidettävä kansallisissa käsissä. EU:n sosialistinen maahanmuuttokomissaari on esittänyt, että työperäinen maahanmuutto EU:n ulkopuolelta pitäisi tuplata väestökehityksen takia. Tämä on aivan järjetön politiikka, koska jäsenmailla on erilaisia työvoiman tarpeita. Eikä me voida tälleen geneerisesti, että kun työikäinen väestö maassa vähenee tietyn verran geneerisesti, sitten tuodaan samanlainen määrä niin kuin ulkopuolelta. Ja täytyy muistaa myös, että Euroopassa oli näitä siirtotyövoimaohjelmia 60-70-luvulla, kun tuotiin hirveästi siirtotyövoimaa etenkin Pohjois-Afrikasta ja Turkista, ja lopputulos näillä ohjelmilla ei ollut hirveän hyvää, että ei nyt toisteta niitä samoja vanhoja virheitä. Turvapaikanhaku pitää voida keskeyttää hybridihyökkäystilanteessa. Tämähän on meille erittäin niin kuin tärkeä kysymys, että tässä uudessa turvapaikkapaktissa on jotakin tällaisia välineitä annettiin hybridihyökkäystilanteisiin, mutta siinä ei ole vielä sitä, että keskeytetään tämä niin kuin turvapaikanhaku, mikä pitää ehdottomasti saada. Se pitää saada seuraavan komission ohjelmaan. Ja sitten on vielä tällainen niin kuin lopuksi, että silloin esim. Kun Puola, Liettua, Latvia teki näitä kovia toimenpiteitä hybridisotaa vastaan, Valko-Venäjä vastasi rajalla 2021, niin komissiolla tuli vähän sellaisia happamia kommentteja ja niin kuin vaadittiin, että ei saa missään nimessä niin kuin käännytyskieltoa rikkoa, niin tällaiset niin kuin toimenpiteet ei ole niin kuin, siis hyväksi, että niin kuin komission pitää saada pyrkiä tukemaan niitä EU-ulkorajavaltioita, ketkä suojelee Euroopan rajoja, että olihan se, nythän siitä oli ihan, ehkä muutos on nyt parempaan suuntaan, kun von der Leyen kävi täällä itärajalla ja ihan järkeviä kommentteja sanoi, mutta tosiaan niin kuin 2021 tämä Euroopan vasemmistolainen maahanmuuttokomissaari niin oli aika tuomitsevalla linjalla näistä, että Puola, Liettua, Latvia suojelivat omia rajojaan hybridimaahanmuuttajia vastaan. Ja tässä on tämä mun osuus. No niin, mennään seuraavaksi sitten talouspuolelle ja lähdetään paradoksaalisesti liikenteeseen siitä, mikä meille perussuomalaisille puolueena on Euroopan unionissa tärkeää ja mitä me halutaan vaalia. Me haluamme vaalia yhteismarkkinaa. Yhteismarkkinatoiminta on turvattava. Tämä tarkoittaa, että sen markkinan toimivuus, suomalaisten pääsy sinne, niin se on turvattava kaikissa tilanteissa. Myös sellaisissa tilanteissa, jolloin EU:ssa tapahtuu jotain ennakoimatonta tai häiritsevää, kuten juuri kansallinen tukipolitiikka. Se vääristää kilpailua, se vaikeuttaa yritysten reilua kilpailua keskenään. Ja ongelma on se, että silloin kun tehdään tukipolitiikkaa, niin siitä kannattavuus ja kilpailukyky kärsivät ja jäsenmaat ajautuvat keskinäiseen tukikilpailuun. Ja silloin päädytään tilanteeseen, jolloin EU-komissio ehdottaa elpymispaketteja, että pitää parantaa tuottavuutta ja kilpailukykyä ja mahdollistaa kaikille jäsenmaille yhtäläiset tukimahdollisuudet. Tämä on vaarallinen tie. Meidän
vaatimus tai toive on realistinen. Me haluamme palata takaisin valtion tukien kieltoon. Eli pääsääntöisesti valtion tuet on kiellettävä jatkossa jonkin siirtymäajan kuluttua. Ja tämä tietenkin tarkoittaa sitä, että pois lukien täsmälliset poikkeukset, kuten esimerkiksi maataloudessa tällä hetkellä on, tai miten on puhuttu esimerkiksi jostain puolustusyhteistyöstä, niin tämän tyyppisissä asioissa ei ostovaraa ole, mutta pääperiaate pitäisi olla, että valtion tuet niin lakkautetaan, ne kielletään. Toinen murhe, joka meillä on, on ylisääntely. Meillä on merkkejä jo siitä, että sääntely on lähtenyt lapasesta. Meillä tulee ilmaston, ympäristön, pankkien, valtion tukien niin kautta niin kasvavaa sääntelytarvetta, mutta sitten samaan aikaan myös sitten niin sen tarpeen päälle ylimääräistä, voi sanoa tämmöistä vallankaappausta, joka tehdään. Mä perustelen sen hyvillä aikomuksilla. Ja ylisääntely on pienille maille ongelma. Meillä on pienemmät yritykset, toimimme oudommilla markkinoilla, meillä on liikenteen, ilmaston osalta niin muista maista poikkeavat olosuhteet, ja tämän takia niin tämä satuttaa meidän kaltaisia maita, tämä ylisääntely, kohtuuttomasti enemmän kuin useita muita maita. Ja on merkkejä siitä, että elinkeinoelämä on herännyt tähän asiaan. Meillä teknologiateollisuus, elinkeinoelämän keskusliitto, finanssiala ovat ottaneet viime aikoina omissa ohjelmissaan, EU-vaaliohjelmissa kantaa tähän ylisääntelyyn. Ja on myös todettava, että tätä nyt vaalien jälkeen vaihtuvaa EU-komissiota on moitittu poikkeuksellisen kovaksi ylisääntelijäksi. Ja toivottavasti tähän saadaan nyt sitten muutos vaalien jälkeen. EU:lla on yksin oikeus kauppaliittona neuvotella kauppasopimukset jäsenmaiden puolesta. Tämä on järkevää ja ymmärrettävää, mutta tämä tarkoittaa sitä, että meidän on luotava painetta EU-tasolla siihen, että yhteismarkkinan kipeästi tarvitsemat kauppasopimukset muihin maihin, maanosiin, ne ovat mahdollisimman läpinäkyviä, reiluja ja ne toteutetaan myös paremmin. Ja meillä on paljon tekijöitä, jotka häiritsevät tällä hetkellä kansainvälistä kauppaa. Suurvaltapolitiikka, geopolitiikka, huoltovarmuus, tukipolitiikka, niin nämä sotkevat tätä pakkaa. Ja meidän intressi ovat reilut sopimukset, koska ne tuovat työtä ja kauppa itsessään lisää kumppanuuksia. Me tarvitsemme vahvoja kumppaneita, ystäviä ympäri maailman ja kauppa on siihen paras lääke. Vaikka se ei ehkä ihan Venäjän osalta onnistunut, mutta... Ja se, mitä me pääsemme tässä asiassa eteenpäin sitten, niin taloutta täytyy vauhdittaa uudistuksilla ja investoinneilla. Ja EU-rahoitusta on meillä kansallisella tasolla haettava meille tärkeisiin kohteisiin. Tässä on ehkä tapahtunut aiemmin niin tiettyä laiminlyöntiä, ei ole huomioitu kaikkia mahdollisia rahoitusmahdollisuuksia, joita EU:ssa on tarjolla. Ja tällä hetkellä meillä on paljon sellaisia tekijöitä, jotka tukevat ajatusta, että meillä olisi mahdollista saada reilu osamme. Suomi on itärajalla, me olemme NATO-maa, tarvitsemme Eurooppaan sotilaallista liikkuvuutta, infrastruktuuri täytyy laittaa kuntoon, huoltovarmuus, logistiikka ja NATOn tarpeet ovat vain joitakin esimerkkejä siitä, että meillä voisi olla mahdollisuuksia tässä olla jatkossa parempi. Me emme tee hyvää talouspolitiikkaa sen takia, että EU käskee. Me emme pelkää EU:n sanelupolitiikkaa. Me teemme hyvää talouspolitiikkaa sen takia, että se on itsessään järkevää. Käy Suomen suhteelle EU:n kanssa miten tahansa, niin me tarvitsemme hyvän kansallisen talouspolitiikan. Maa ja metsä on meidän kansallinen oma asiamme. Se on ruokaturvaa, huoltovarmuutta, hyvinvointia. Sellainen ilmasto- ja ympäristöpolitiikka, joka uhkaa tätä, niin on torjuttava. EU-komissio on ymmärtänyt, voi sanoa, tavattoman heikosti metsää. Olemme kuulleet kysymyksiä, että ihan oikeasti täällä sahataan eläviä puita, kaadetaan. Tai, että välttämättä niin hyvää tarkoittavilla ihmisillä ei aina ole oikein realistista käsitystä siitä, mitä suomalainen maa- ja metsätalous on. EU:n perussopimus on asian suhteen täysin ehdoton. Metsät kuuluvat kansalliseen päätäntävaltaan. Se, että näin ei ole nyt
ja tätä yritetään muuttaa, niin ei tarkoita sitä, että se pitäisi niellä ja hyväksyä. Me tulemme tässä olemaan hyvin tarkkana. Vähäpätöisempänä asiana mainittakoon metsästys ja eräperinne. Virolla on poikkeuslupa esimerkiksi valkoposkihanhien metsästykseen, jota Suomi ei ole hakenut. Meillä on lajeja suojeltu, luonnonsuojelu on tärkeää, mutta samaan aikaan niin lajien suojelutasoa olisi mahdollista alentaa, mikä myös vähentäisi niin näistä aiheutuvaa haittaa lähialueille. Liikenne. Se on Suomelle välttämätöntä. Me olemme saari, harvaan asuttu, pitkien välimatkojen maa. Meidän kaikki kauppakumppanit ovat kaukana meistä, merten takana. Kaikki, mikä satuttaa liikennettä, ilmaston tai minkä tahansa muun hyvän asian varjolla, niin satuttavat meitä huomattavasti voimakkaammin kuin muita jäsenmaita. Sen takia me ansaitsemme maana poikkeuksia ja siirtymäaikoja EU-säätelyssä. Silloin kun tavoitellaan päästövähennyksiä, mikä on kannatettava tavoite ja emme vastusta sitä, niin siinä on huomioitava kustannustehokkuus. Päästövähennykset on haettava sieltä, missä ne on edullisimmin saatavilla ja missä ne satuttavat kaikkein vähiten elinkeinoelämää. Ja tämä tarkoittaa myös, että teknologianeutraliteetti, hieno sana, niin on huomioitava. Ideologisista syistä ydinvoimaa esimerkiksi ei tule heittää bussin alle. Ja tämä on hyvä tilanne muistuttaa siitä, että ylisääntelyn puolelta niin hyvä paikka aloittaa olisi vaikkapa taakajakosektori. Sen mielekkyys on nyt hyvin vähäinen, kun tieliikenne on siirtymässä päästökaupan alaisuuteen. Eurojäsenyys. Mielestämme se on maallemme taloudellinen taakka. Sama valuuttakurssi ja sama korkotaso eivät voi vastata kaikkien jäsenmaiden kulloistakin suhdannetilannetta. Eurojäsenyyden haitat ovat todennäköisesti hyötyjä, joita siis on. Niin todennäköisesti haitat ovat hyötyjä suuremmat. Se, että meillä ei ole kansallista rahapolitiikkaa käytettävissä, tarkoittaa, että joustovastuu vaikeuksia kohdatessamme niin sälyttyy täysin työmarkkinoille ja eduskunnalle. Ja olemme nähneet, kuinka vaikeaa on sopeuttaa taloutta eduskunnan kautta. Se on hidas, aikaa vievä, riitaisa prosessi, jonka tuloksia niin joudutaan odottamaan vuosi kaksi. Tässä ei ole mitään uutta. Tämä ongelma yhteisvaluutan osalta on tiedetty 70-luvulta lähtien. Viimeistään finanssieurokriisin myötä niin ongelma on peitelty velanotolla ja jäsenmaiden välisillä tulonsiirroilla ja näillä surullisen kuuluisilla paketeilla. Yleinen käsitys on ollut kansainvälisessä keskustelussa yli 10 vuoden ajan, että Euroopalla on vaihtoehtona joko tiivistyä liittovaltioksi tai euro pitää purkaa kokonaan tai osittain. Ja rohkeutta myöntää ja tunnustaa tämä tosiasia ei juuri suomalaisessa poliittisessa keskustelussa kuulu. Kukaan ei kehtaa tunnustautua liittovaltion kannattajaksi ja euron purkaminen tai euroero on sitten taas sitä kuuluisaa Putinin sylissä olemista. Ja jos ei tätä asiaa ymmärretä ja hyväksytä, niin ajaudumme varmasti taloudellisiin vaikeuksiin. Ja tämä on taloudellisten vaikeuksien ohella, tästä seuraa myös poliittisia vaikeuksia. Mielestämme yhteisvaluutta vaarantaa unionin poliittisen tulevaisuuden. Mielestämme tulonsiirtounionin syventäminen on estettävä. Koronan varrella toteutettu elpymispaketti on tästä hyvä esimerkki. Se oli tosiasiallisesti tulonsiirto ylivelkaisille, mutta poliittisesti vaikutusvaltaisille maille, joiden ei arvioitu omaavan kansallista elvytysvaraa. Perussopimusten puitteissa ja Maastrichtin sopimuksen puitteissa yhteinen velka oli kielletty, ja jäsenmaiden vastuu muiden jäsenmaiden budjenteista piti olla kielletty. Nämä periaatteet sanat on syöty, sopimukset on rikottu. Mielestämme liittovaltiokehitystä edistävät esitykset on torjuttava. Ja tästä johtopäätöksinä on, että on selvitettävä, edistettävä ja kannatettava EU:n ja eurojäsenyyksien vaihtoehtoja, jotka kuitenkin takaisivat yhteismarkkinalle pääsyn. Yksi epäterveen integraation pilareista on pankkiunioni.
On ymmärrettävää, että alueella, jossa maat ovat tosiasiallisesti jonkinasteisessa yhteisvastuussa niin toisten maiden pankeista, niin jonkinlainen pankkiunioni tarvitaan. Mutta yhteinen talletussuoja ja talletussuojarahastojen käyttö esimerkiksi kriisipankkien pelastamiseksi heikentää markkinakuria. Ja se vahvistaa liittovaltiokehitystä. Me vastustamme tätä, kuten vastustaa myös finanssiala. Usean ylivelkaisen maan pankit omistavat kotimaansa velkakirjoja, mistä syntyy pankkien ja valtioiden välinen kohtalon yhteys, johon muun muassa kokoomus on kiinnittänyt aikaisemmin paljon huomiota, ja me olemme puhuneet tästä 10 vuotta. Tämä yhteisvastuu pankeista käytännössä tarkoittaa samaa asiaa kuin yhteisvastuu muiden maiden veloista. Pankit eivät voi pysyä pystyssä, jos valtion velka ei pysy pystyssä, ja tämä on ongelma. Pankkien edellytyksiä rahoittaa ylivelkaisia maita ei ole rajoitettu. Tähän on Sauli Niinistö kiinnittänyt aiemmin huomiota, että hän EU-neuvottelujen aikana niin pyrki ajamaan markkinaehtoisempaa mallia, mutta se ei mennyt läpi. Tähänkin on saatava korjaus. Kiitoksia.